muodollisesti ja ihan askel askeleelta vaiheittain läpi. Kuinka moni oli vuosi sitten Hämeenlinnassa, kun tehtiin tämä matka? Eli ei ole kaikki. Niin katsotaan, jos saadaan vuoden päästä joskus semmoinen ihan oikeasti sovellettu harjoitus, että tulet ihan oikeasti paikalle, mutta nyt mennään ihan askel askeleelta vaiheittain. Eli satutaan paikalle. Tällainen näky auto on rutussa puuta vasten tai hirven kanssa, ihan sama mitä on tapahtunut. Niin se ensimmäinen juttu, lisävahinkojen estäminen. Tolle me ei enää voida mitään, tää on tapahtunut jo, mutta se me voidaan estää, ettei tää tästä pahene enää. Sen takia joku muu ajaa siihen. Ja se liikenteen ohjaus kautta liikenteen varoittaminen tai se liikenteen pysäyttäminen, niin se on se niin kuin ihan ykkösjuttu, mikä pitää tehdä. Ja koska siinä on ehdoton vaatimus sille, että pitää liikenteen ohjaa molemmissa paikoissa pitää olla viestiyhteys. Muuten se on todella vaarallista, jos tuolla joku päästää yhtä aikaa, niin on pakko olla joku viestiyhteys. Joku WhatsAppin puhelu tai mikä ikinä se onkaan, mutta joku on ollut. Nimenomaan se, että otetaan niistä ihmisistä semmoinen, että joku ottaa ne ja taluttaa ne, kyselee ja vie ne johonkin. Parhaaseen mahdolliseen paikkaan, mikä on suoja. Nyt ei välttämättä puhuta moottoripyöräilystä. Me ette autolla tammikuussa, pakkasta 20. Niin homma muuttuu vähän, periaatteet samat, mutta vähän eri. Niin nää johonkin selkeästi. Ootteko kunnossa, sattuko, montako teitä oli, mitä tapahtuu, näin ja sen jälkeen menkää tänne. Jos ollaan ihan suoralla tiellä, niin minkä laittaisitte nää ihmiset? Penkalle. Metsän puolelle, ojan penkalle. Etu- vai takapuolelle? Metsän puolelle. Mutta onnettomuuden etu- vai takapuolelle? Takapuolelle. Täytyisi tänne. Valot siellä. Jos on. Takapuolelle, jos joku ajaa vielä siihen perseeseen, niin nehän niittautuu siihen etupuolelle. Mutta jos taisi tien oikeassa reunassa. Etupuolella olisi pitää mennä. Niin. Jos on siellä perässä, niin joku tulee siellä perässä. Ja se, että jos on oikeasti niin on todella säikähtänyt, sehän voi olla sehän voi olla kuitenkin oma ei kuollut siellä autossa tai huonossa kunnossa. Se on ihan selvää, että ne on järkyttyneessä mielentilassa. Niin niistä silloin niin hommaa ihan vaan yhdelle pitää niitä, jututtaa niitä, rauhoittaa ja pitää, että ne ei karkaa mihinkään. Eikä rupea tekemään mitään helpoa. Mut sitten, mennään tonne. Voisi olla just tän näköinen, mitä olisi tapahtunut. Niin ensimmäinen mitä tulee mieleen, että aukeeko toi kuskin ovi? Sitähän ei tiedä ennen kuin kokeilee, mutta kun äkkiä katsoo, niin saattaa olla, että se ei välttämättä aukea. No nyt se aukeaa. Ok. Ja nyt me kuvataan sillä lailla, että kuljettaja on mennyt enemmän tää auto ryttyyn. Kuljettaja on puristuksissa jaloistaan tuolta, eikä pääse pois siitä. On tajuissaan ja valittaa tietysti kun sattuu joka paikkaan. Turvatyyny on lauennut, vauhtia on ollut vähintään 80, turvavyö on kiristänyt ja on sen verran vanha oppeli, että ei ole turvavyön esikiristyntä, vaan se on jylähtänyt suoraan tuohon rintalastaan ja on kipeä ihminen, mutta ennen kaikkea on kiinni jaloistansa. Ei saada pois sieltä. Takapenkin matkustaja kertoo, että sattuu kovasti niskaan ja rintakehään, pää on retkahtanut, turvavyö on lyönyt rintakehään kylkiluihin, mutta ei ole kiinni missään. Ja nyt kun lähdettäisiin tekemään tästä ilmoitusta, niin tästä puhuttiin äsken Vaisan kanssa, että onko välttämättä medikki se, joka soittaa, ehkä, mutta voisi olla joku muukin. Mutta pointti on, että yksi ihminen soittaa. Sen jälkeen kun meillä on tästä se niin kuin ensimmäinen tieto, että noin monta ihmistä, tämmöinen tie, tommonen auto, yksi on kiinni, toinen ei ole kiinni, mutta molemmat valittaa kipuja, korimuutokset on tällaiset, kulkeeko liikenne vai eikö kulje, pitääkö ohjata ja ennen kaikkea missä ollaan. Nämä tiedot kun meillä on, niin sen jälkeen joko medikki soittaa tai medikki sanoo, että sinä soitat. Näillä tiedoilla soita hätäkeskukseen sillä 112-sovelluksella, niin se hätäkeskus näkee heti missä me ollaan. Ja sitä ei tarvitse, niin kuin mä sanoin, sitä ei tarvitse jännittää sitä, että osaanko mä sanoa kaikki asiat sinne hätäkeskukseen. Ne on koulutettuja ihmisiä ihan sitä varten, että ne osaa kysyä. Ne tekee ihan työkseen. Ne kyselee teiltä kyllä kaikki mitä tarvii. Mutta sitten kannattaa kertoa, että meillä on täällä tämmöinen porukka, että meillä on liikenteenohjaus tässä ja aloitetaan tekemään näitä juttuja. Ja sitten muisti siitä, että jos puhelin soi hetken päästä sille soittajalle tuntematon numero, niin vastatkaa siihen. Se voi olla virkavalta, se voi olla se ensihoitoyksikkö tai se voi olla se
paloesimies, joka soittaa teille. Jos se haluaa jotain tähdentäviä kysyä, niin pitäkää se puhelin, se soittaja lähellä ja vastatkaa sinne, jos mahdollista. Ei ole mitään pakottavaa tarvetta ottaa pois sitä, jos se on muuten ok. Kuinka äkkiä se sykkylauto palaa sitten välin jälkeen? No sehän riippuu täsmälleen sitä, mitä on tapahtunut. Mulla on aika... Viiveitä siis. No jos siellä bensaa menee kuumiin osiin, niin se syttyy niin kuin saman tien. Niin, mä tarkoitan, että tiedetään, kun henkilöt autoon, että mikä on se tavallaan se aika, No ei määrättää, että ei. se on turvallista. Ei. Sehän ei räjähdä niinku televisiossa, vaan kun näet, että auto syttyy, niin sitten se kerkee ottaa sen pois. Älkää edes kysykö sähköautoista, nyt ei mennä siihen, Joo, tää on ei mennä siihen ollenkaan, vaan polttomoottori ollaan vielä tässä, että ei mennä vaikeuskerrota 1000 kertaa lisää. Niin, eli miksi meidän pitäisi ottaa se ihminen pois? Jos se auto on keskellä tietä ja meillä ei ole vielä liikenteenohjausta, se on oikeasti vaarassa, että niin kohta jysähtää vielä lisää. Tai teillä on epäily siitä, että se auto voi syttyä tulee. Tai joku muu, että meidän pitää tehdä hätäsiirto. Niin sitten ruvetaan siirtämään sitä. Mutta muuten, niin jos se olisi tieltä sivussa, niin ei sitä ole pakko ottaa tähän tienpenkalle makaan. Jos se on jenkkirauta, niin sitten täytyy mahdollisimman kauan räjähtää. Ainakin elokuissa. Hyvä, tehdään sillä, että koko porukka pääsee tuon koittaa ja sitten todetaan, että meidän täytyy nyt jostain syystä ottaa se potilas sieltä pois. Sitten se auto syttyy palaamaan, niin täytyy siirtää. Ensimmäisenä niin avaa turvavyö. Apa kudotin tuossa yli. Menkää sillä, että kaikki näkee tonne. Treenataan tää, tuossa voidaan, moni pääsee kokeilemaan sitten vielä, mutta nyt se semmoinen niin kuin selkärankaa suojeleva tapa ottaa se potilas pois sieltä. Ja päätät, mä otan vaan tuolta paikallaan noin, niin tuon tästä tukea. Noin, nyt mä neuvon. Oikea käsi selän kautta. Kainalon alta. Noin, mä täältä tungeksi. Ja syötät vasemman käden niin, että otat potilaan vasemman käden. Ota oikealla kädellä potilaan vasemmasta ranteesta kiinni, sieltä kainalon alta. Noin. Ja nyt sun vasen käsi potilaan vasemman käden alta. Ja kato, leuasta kiinni, niin kun tuet selkärankaa, eli näinkin. Noin, noin. Ja ranteesta kiinni. Ja sitten Heikki Jeesaa siinä, otat hartiosta, jos on vähän isompi potilas, niin sä vedät niinku, autot hartioista. Ja kun oot valmis, niin sanot, ja sieltä tasainen veto ja pois auto. Jeesan vaiheessa, otat hartiosta kiinni, vedät sit justiin, noin. Ja tasaisesti. Näin. Ja mennään. Tuliks kakat housuut, on ihan musta penkki. Sehän toimii. Tei sen muuten niinku tää aikuista mies. Täältä, Neukko, joo. niin ettei ei liiku mihinkään. Joo. Jos meidän tarvii ottaa sillain niinku... Hyvä! Ja on punassaperäinen mies, joka on yksittäinen mies. Joka kertoo, mitä täällä tapahtuu. Eli kuuleeks kaikki? Joo. Eli nyt tuli yksi sieltä yksikön paikalta, jolla on punainen kypärä. Se on tän yksikön johtaja tai esimies. Sille raportti. Ei meidän kuskille kertoa mitään, vaan sille punakypäräiselle äijälle, joka istuu kuskin vieressä. Se tulee sieltä yleensä ekana, sille kertoo, että mitä on tehty ja mitä on tekemättä. Sen jälkeen alkaa täällä toiminta. Mennään nyt tolle puolelle niin, että nähdään tolle, mitä tuolla tapahtuu. Tuolla. Riittävän kaukana, ettei lennä noita lasinsiltoja. Vähän näin teemoja tälle puolelle.
siellä vielä. Kaikki unohti hänet siitä. Kuunnelkaas! Tässä on koneen autot käynnissä, pumppu käynnissä, niin huomatkaa mikä meteli tästä tulee. Tässä ei niinku ihan hirveästi jutella. Vesiletku on selvitetty sen takia, että jos sattuu syttyy, niin se letku on valmiina. Nyt meidän miehistä on tukemassa sitä niskaa valmiiksi. Se on tehnyt sitä nyt oikein tässä heti alusta asti, kun on todettu, että on ollut semmoinen vamma. Ilmateiden auki pysyminen ja niskan tuelta. Ja siinä tää meidän se on ihan ok. No ei mitään, että jos tullaan kaikki hyvin, niin Takaisin potilaan. Noin. Elikkä se yksikönjohtaja on se, joka pyörittää tätä onnettomuutta. Palomestari voi olla matkalla, mutta se olisi nytkin tulossa Lahdesta. Ei se ole tässä hetkeen. Ja se punakypäräinen yksikönjohtaja on se, joka tässä toimii, johtaa kaikkea. Nyt tehdään tommonen, kutsutaan työkaluasemaksi toi hiilenpressu. Kaikki työkalut, mitä tässä voidaan tarvita, ne laitetaan siihen, käytetään ja laitetaan takaisin. Helpottaa esimerkiksi talvella lumihangessa, pimeässä ja kaikissa muussa. Nyt lähdetään aukaiseen sitä auton kylkeen, että saadaan potilas sieltä mahdollisimman turvallisesti pois. Puiset pelastusportaat laitetaan tonne auton alle, että se ei nyt kähdä kori, kun se ruvetaan purkamaan, leikataan ja litistetään ja muuta, ettei se nyt kähdä pahemmin ja purista potilasta lisää. Hydraulilevittimillä aukaistaan oveen niin, että saadaan auton oven saranat näkyviin. No siniselle vahtoille siellä esiin. Kaikki tuotot. Huomalla suojataan potilasta, ettei lasinsirpaleet ja tietysti kylmyys ja muu. Niin
huomio. Kukaan ei vilkuile tänne eikä tonne eikä tänne. Kaikilla on putkinako tonne autoon. Niin kuin ymmärrätte nyt minkä takia. Niin sovitaanko, että tää liikenteenohjaus on niinku se ykkösjuttu. Nää ei voi katsoa tonne eikä tonne. Eli pitää luottaa siihen, että meidän äijät tuolla ja tuolla pitää huolen, että tähän ei kukaan aja enää nyt sitten. Ja sanoin, että ei nyt ole hyvä. Nyt on ei ole reunaa, vähän vielä. Mä sitten saattaa toisella. Sitten verkoista sitä on kiinni. Mutta pitääkö jättää semmoinen paljon, niin että ei ole hyvä asia. Se oli hyvä pointti, joo. Kaikki nää. Sehän on minä. Ovi on niin kevyt, että yksi mies kantaa. Miettikääs 2020-luvun auton ovi. Voi olla, että jää kantamatta. Varsinkin jos se on Bosen kaju. Niin. Ja Volvon ovi jää akkia kantamatta. XC90 toi T-pilari, mikä on nyt tossa. Se on semmonen näin paksu. Ja painaa niinku kuvanella. Niin, että niin tulee paikalle niin se vapauttaa sitten. Joku kyllä vapauttaa. Riippuu mistä ollaan. Oli siellä ratkaisu moottori siellä, että oli ekana paikalle.
ihmeitä tehdä tuolla auton sisällä. Tai penkin makuasentoon. Näistä ei taida saada. Se helpottaisi paljon tuossa Ei kukaan enää nuku autossa. Voi olla se ensihoitaja tai sitten se on pustojohtaja. Tai se voi olla joku, ei sillä on niin välillä, mutta ei niin, että yhtäkään vasemmalla ja toinen oikein. Vaan joku sanoo, että käytännössä niin, että ensihoitaja on katsellut vammat, niin silloin arvio siitä, että voidaanko siirtää noin päin vai näin päin tai muuta. Sitten paloesimies on se, joka vastaa se käytännön puolelle. Se johtaa sen joukkoon.
että ennen kuin ruvetaan tekemään mitään, nyt tää on vaan niinku malliksi rutattu tää auto. Mutta jos se on ollut oikeesti kolarissa, niin siihenhän tulee tietysti korimuutoksia ja jännitteitä siihen autoon, josta ei kukaan voi tietää millainen on. Ja nyt kun me leikataan jostain joku kynnyslista, joku palkki poikki, niin kukaan ei voi sanoa, että meneekö se auto näin vai noin vai näin. Ja pahinta on se, että se nitkahtaa niin, että se puristuu sen potilaan päälle vielä tiukemmin. Niin näillä pelastusportailla estetään sitä, että kun me leikataan joku auki jostain tai puristetaan jostain, että se ei mene ruttuun se auto. Sellainen keskeinen kysymys, kun 1918 Berliinissä tehtiin ensimmäinen puolustusvoiman ohjesääntö, niin siinä oli lause, että tärkeintä on, että joku johtaa. Niin kuka on tällä onnettomuuspaikalla se henkilö, joka johtaa kokonaisuutta? Täällä on viranomaisia, mä haluan tuon Tepon mielipiteen kuulla jossain vaiheessa poliisin roolista, mutta täällä on ainakin poliisi ja sitten täällä on tuo pelastuslaitos ja Sitten jos tulee vielä keltainen helikopteri, niin tulee vielä lääkärikin tähän. kyllä, niin, eli monta toimijaa, niin kuka johtaa tätä koko kaudistettuna puolidellia? FBI tulee lopulta. Moniviranomaistilanteessa johtovastuu on pelastusviranomaisella. Ja tämä on kuitenkin pelastustehtävä. Joo. Vaikka tässä olisi vainaja, niin kuin välillä on, niin silloin se on ja totta kai, kun tämä on kolari, niin se on myöskin poliisitehtävä. Totta kai, kun on tapahtunut onnettomuus ja näin. Mutta ja jos joku kuolee, niin tulee kuolemansynty, kaikki tämä onnettomuustutkinta ja muu. Mutta tämä on ensisijaisesti pelastustehtävä, koetaan pelastaa ihmistä. Ja sitä johtaa pelastusviranomainen. Ja se riippuu tasan siitä, mitä sinne on hälytetty. Mutta kyllä jos taas niin totta, niin tähän olisi hälytetty varmasti vähintään 2 yksikköä, eli paloautoa. Ja nyt kun oli 4 potilasta, niin tässä olisi 4 ambulanssia. Ja se tarkoittaa sitä, että tässä olisi myös palomestari paikalla. Jolloin palomestari johtaisi tätä niin kuin koko kuvioon. Mutta palomestari sen ei kuulu puuttua siihen, mitä tapahtuu tässä. Vaan se palomestari olisi pakettiautolla tuolla vähän matkan päässä ja johtaisi tätä kaikkea. Kyllä. Ja palomestari on minkä värinen kypärä? Valkoinen on meillä. Onko teilläkin? Joo, valkoinen. Ja sitten tämä punakypäräinen sinä olet, niin mikä? Me on tämän yksikön esimies. Eli paloesimies. Tämä on vanhalla termillä palokerso. Ryhmän johtaja. Joo, kyllä. Joo. Eli menee niin kuin tehtaassakin, että valkokypäräinen on niin kuin, ja sitten on punakypäräinen ja muilla on keltaista. Niin kuin mä sanoin, että se valkokypäräinen se on tuolla kauempana ja sillä ei ole kädet likaset eikä se ole työkaluja käsissä. Se tietää siitä. Mikäs poliisin rooli sitten on, jos se vielä hämmentää? Teppo käyttäisi puheenvuoron, niin kuullaan tää. Joo, tosiaan Rainion Teppo Hämeen poliisilaitos, siellä niin kuin liikenneryhmä ja oman toimen ohella myös sitten onnettomuustutkinnan lautakunnan poliisin jäsen. Ja no poliisin rooli, jopa sitten ehkä katsotaan, onko siellä oikein joku henkirikoskin sitten joissain mittakaavassa. Et se on se esitutkinta, on se poliisin rooli. Tai sitten tulee se kuolemansuun tutkinta siinä osaksi, jos siellä joku on menehtynyt sitten. Se on taas se oma juttu, siinä kulkee siinä sivussa. Mutta tavallaan se esitutkintahan alkaa hyvin, meillä tullaan kohteeseen hyvin siitä. Totta kai pelastustoimet hoidetaan ensiksi pois alta. Mutta hyvin nopeasti ollaan niin kiinnostuneita, koska monesti tulee se tunne, että ensimmäiseksi kun toinen on henkihieverisen mennään, että tajuussa on, niin pitäisi puhaltaa tuohon noin. Että mikä tää juttu on, että voi on niinku nimenomaan hengissä, niin poliisi tulee pillin kanssa puhalla tuohon noin. Mutta se on vaan se protokolla sitten, että saadaan niinku poissuljettua jotain. Voidaan meidän lomakkeihin merkitä, onko puhaltanut ja mitä sinne on puhallettu. Se kuuluu vaan siihen asiaan. Ja välillä sitä ei pystytä tekemään, että uhri on tajuton ja sitten se lähtee verikokeiden kautta selvitykseen. Mutta se on se esitutkintaviranomaisen rooli siinä, että se tulee sitten siinä mukaan. Voidaan siitä, onko jotain muuta niin vielä vai palataanko tähän myöhemmin? No kysymys vaan tuosta liikenteen ohjaamisesta, että jos me ollaan nyt tultu ja hoidettu se ensivaihe, niin missä kohtaa sinä ja kollegasi niin kun otatte siitä koppia vai pyydätte sitten meitä jatkamaan, kunnes teitä on enemmän paikalla? Joo, se vähän riippuu. Välillä voi olla, että jos meille tulee se yksi partio, se voi olla, katsotaan mikä se tilanne on siinä, että pystyykö siitä lähteä liikenteen auttaa liikenteen. Välillä siellä on sitten pelastustoimella jo omat ohjaukset. Teillä on sen verran väkeä yleensä ollut siinä, että se ainoa poliisipartio pystyy jotain. Mutta jos on pitkälle meinaa venyä, niin sitten saadaan jossain vaiheessa lisää ja otetaan sitä ohjausta. Joku tulee kuitenkin vapauttamaan siinä vaiheessa sitten. Niin mä sanoin, että se riippuu älyttömästi siitä, että missä päin ollaan. Nyt kun loppuviikosta oltiin Länsi-Uudellamaalla
niin ei ole viranomaiset kovin kaukana, mutta nyt että lähtee Lapin kierrokselle, niin miettikää tämä sama siellä. Sinne ei tule puoleen tuntiin välttämättä kukaan. Ja siellä niin voi olla satojen kilometriä säteellä, lähtee joku yksi poliisipartio. Niin se riippuu ihan täysin, hyvin paljon siitä, missä päin ajellaan milloinkin. Ja se pelastuksen resurssi, mikä saa budjetissa, voi olla tämä sama. Joo, kyllä. Elikkä, niin, Siitä on pirusti apua, että jos se sujuu hyvin, että se vapauttaa siinä ensikädessä niitä käsiä tähän tekemään. Saat kysyä vielä, että jos tämmöisessä tehtävässä, että nyt vaikka tuossa maantiellä olisi ajettu tämä hirvikolari ja on kaksikaistainen tie, niin onko se teidän toive tässä tapauksessa, että auto on osittain tiellä, että se liikenne on koko ajan pysäytetty, vai pyritäänkö sitä ohjaamaan sitten sitä letkaa sieltä aika ajoin tämän ohi? Kyllä se melkein aina laitetaan sitten kokonaan Oikein. kiinni, että se on se työturvallisuustekijä Joo. ja sitten, että pääset tekemään sen nopeasti, niin sen nopeamminhan se Joo, ja se huomasi kyllä, että teillä oli niin kuin fokus tuossa autossa, ettekä te hirveästi katsele siinä liikennettä. niin kuin mä sanoin, kaikki ei kuulu, mutta mä sanoin yhdessä vaiheessa, että katsokaa sitä ryhmää. Kaikki, jotka oli tässä, niin joka ikinen oli näin. Eli se putkinäkö on niin kuin 100% tonne, kun sen on pakko olla. Että sä pystyt tekemään tätä hommaa ja hoitaa sitä potilasta ja kuikuilee tonne muuten, ei tule mitään. Eli tämän takia se liikenteen ohjaus on niin kuin ihan, kaatokaa itse, olette tässä näin. Ja sitten tuo tulee se rattijuoppo ylinopeutta. Mutta Se on se meidän niinku kannaltahan pahin. se on selvää, eli pelastuslaitoksen johtaja sanoo teille, että liikenne poikki ja sen jälkeen me laitetaan se poikki. Ei se on se vaikea. Mutta ongelma on tässä se, että tavallaan ne minuutit, ensin minuutit. Niin joo, silloin me ennen tehdään kuin on itse kukaan päätös. siellä. Joo, me tehdään Pitää, itse niin jotain täytyy keksiä. Kyllä. Ja niin kuin, nyt pitää meidän miettiä, että selkeintähän olisi se, että jos se pistetään oikeasti niin kuin poikki. Se on haasteellista ja jos viestihommat ja muuta ja se, että päästetään ja päästetään. Niin Siinä on myöskin semmoinen, että jos meitä on 20, niin me pistetään poikki, me voidaan katsoa Google Mapsista kiertotie ja laittaa oppaat sinne 5 kilometrin päähän. no se olisi parempi kuin 100 jänistä, jos tähän pystytään. Me pystytään siihen, koska Joo. meitä on 20. Tuossa pitää vaan huolehtia, että pelastajat pääsee ohi. Niin. Niin kun tulee sinistä valoa, niin ne kannattaa päästää. Se on se nyt. Ei vaan ohjata jonne sinne tien sivuun, jos se pysäytetään. Joo, ja oma turvallisuus pitää aina muistaa. Joo, ei sankaria tekoja. Vielä, Lisää uhreja on huono juttu. niin. Mutta varmaan aukesi. Yhteisesti. Kun otettiin noin 2 pyörää, niin laitettiin oikealle kaistalle, niin mielessä kerrot, että ne etuvalot näyttää pitemmälle ja vilkuttaa. Niin olisiko meidän tapauksessa hyvä laittaa molemmin puolin tietää 1 pyörä, että se näyttäisi leveämmältä. Toihan näyttää nyt autolta, joka pysähtyy. Jos on tien puolella, niin varmaan kiinnittää huomioon, että molemmin puolilla tiellä on valot. Joo. Ja se voisi olla tehokkaampi. Sama täällä, niin kuin täällä on laittu molemmin puolin tietä. Niin että olisiko ne niin, että meidän moottoripyörät on niin kuin ikään kuin näin, vai olisiko ne niin, että ne on noin. Tuosta äsken keskusteltiin, että mitä jos laittaa keskelle. Niin sitten meidän täytyy tehdä sellainen galluppi ja kysyä, että kellä on halvin moottoripyörä ja parhaat vakuut. Se poikittaa tuohon. Kyllä huomaa, kun ajaa päin. Tai haaveena uuden pyörän hankkeen. Niin, kun on vaan haluaisi uuden pyörän, niin se vetää moton noin. Mutta niin kyllähän meidän siitä täytyy lähteä, että jos sieltä tulee joku, niin ettei sen ainakaan kenenkään päälle aja. Mutta semmoinen niin kuin meillä tapahtui silloin kuukausi sitten, että siellä oli tommonen auto, liikenteenohjaaja, siitä huolimatta ajo läpi. Niin se, jos näin käy, niin ymmärrätte, että silloin olisi varmaan syytä tänne saada se tieto, että nyt joku tulee siellä. Sen takia reunoihin, että voi käyttää niitä vilkkuja ja valoja. Jos olet tuossa keskellä tietä, sä seisot ja se auto tulee päin, niin sä oot pahki. Täällä sä pystyt vielä hyppää jonkin ojaan. Kyllä. Et jos on keskellä, niin noin reunat tuossa silloin puolustaa sitä. Ja se, muistakaa se, mitä mä sanoin silloin vuosi sittenkin, että kun tehdään tää näin, niin moottoripyörä, siis parkit päällä. Kerroin sen tosielämän tapahtuman, mikä meillä tapahtui, että äijät oli tekemässä tällaista just niin kuin tätä. Ja normaali kaksikaistainen tie, rekka tulee ja niin kuin vetää varmaan vajaa satkua tästä ohitte. Ja äijät oli silleen niin kiros tässä, että jumalauta mitä tapahtui, mutta oli sen verran fiksu rekkakuski, että soitti hätäkeskukseen ja kertoi, että kun Scaniassa oli ollut kaikki ajovalot ja lisävalot tuolla katolla, kaikki päällä, ja oli ollut pimeä, niin ne pitkät valot peitti ne siniset sinne alle. Se ei nähnyt sinistä. Eli ei se tahallaan ajanut, se näytti vaan, että siellä on auto, niin se veti normivauhdilla. Niin meilläkin niin parkit päällä. Ja sitten jos vilauttaa pitkiä, niin sitten näkyy ne hätävilkut.
Kaikista pyöristä ei saa parkkia. Joo. Vielä kommenttia ja kysymyksiä. Rouva, joka oli äsken potilaana, niin, Siinä takana. niin minkälainen kokemus se oli? Tämä oli erittäin hyvä. Siis ihan olen paljon liikenteessä 10 tuntia per päivä ja siellä näkee ja tapahtuu kaikkea. Ja nyt sitten, että konkreettisesti sen näin, että minkälaista se on, kun se pelastetaan. Sattuko mihinkään se Ei, nostaminen? ei tämä siis meni ihan niin kuin, ja koko ajan mä seurasin siis tiimin työskentelyä myös. Niin siellä oli lyhyet komennot, käskyt, näin tehdään, otetaan sitä työvälinettä, tätä ja mun mielestä tää oli oikeesti ihan sika hyvä. Mutta oli varmaan kolinaa ja pauketta vähän enemmän kuin ensin ajattelin. ajattelin. Nukahtaa, siinä oli niin hyvä Mutta se oli hyvä kokemus, ihan oikeesti. Että on niinku sellainen jonkunnäköinen tuntuma, jos sattuu jotain ja mä joudun tuohon noin lumiratiin ja noiden väliin, niin sun täytyy nyt kelata sitten siinä sitä, että apu tulee ja mä selviän tästä. Ihan oikeesti. Että mä pysyn potilas, pidän itseni rauhallisena. Kyllä. Niin. No se johtuu, mä lauloin ihan hiljaa. Tuli se, että pidä tätä. Se on pitkä aika. Joo, tottahan jos olisi siis ollut oikea kolari ja olisi ollut niin sattunut, niin tilannehan olisi ollut varmaan sitten niin toinen, mutta nyt täytyy vasta ajatella sitä, että mä vaan olen nyt tässä, en voi muuta ja rauhallisena. Se rauhallisuus. Joo, ja se, että joku meistä on siinä sen potilaan kanssa on oikeasti. Sehän on kuoleman hädässä ja kivuissa ja muuta, niin se on oikeasti merkittävä rooli. Tuliko kylmä? Tuliko kylmä? Ei, no ihan lämmin olo. Joo, se on se lämpöisenä pitäminen on. Joo, ei se on aika ei ole mitään ongelmaa. tärkeä, että se on. Vaikka olisi miten, niin Joo. ei pääse Suomesta, no kaikkien helteisimmät päivät on semmoiset, että voi tulla kylmä. Tai hiki tulla, mutta se, että, niin kuin, se, että muuten se on. Että Siinähän menee siihen shokkitilaan, että voi kesälläkin kyllässä kylmää. Suopaa varmaan ihan hyvä. Joo, mennään ensiapuhommia joku kerta sitten tarkemmin, mutta ne, jotka on perehtynyt tähän nyt, mitä on amerikkalaisten sodista opittu parikymmentä vuoden ajan, tämä taistelun ensiapuhan on muuttunut sitten niin kuin ihan totaalisesti. Niin se hypotermian ehkäisy, ajatelkaa Afganistanissa ja Irakissa, on todettu, että se on niin kuin, jos ei se kuole siihen lävistävään vammaan, niin se kuolee hypotermiaan, verenhukka ja hypotermia menee, se on niin kuin yhdistelmänä paha. Niin näissä niin kuin sanoin, että meidän vuoden ajassa, niin se on niin kuin lähtökohta on se, että oppa tuossa paitahihasilla vaikka kesäkuussa niin yön yli, niin kyllä kylmä tulee. Niin se avaruuslakana, mikä menee semmoisen pikkuvihkon kokoinen, noin paksu, niin sanoisin, että joka ukolla on oltava sellainen. Maksaa jonkun, mitä maksaa, muutaman euron. Ja sille potilaalle puhuminen on tärkeää kans tietenkin, että se voi olla pelkästään sitä, että kertoo mitä tapahtuu ja mitä tehdään. Laitetaan vaikka suojalasit kertoo sen, ettei tule mitään yllätystä. Nyt ruvetaan sorkkimaan, törkkimään. Joo, se meteli mikä tuo on, kun harvempi on ollut, niin se, että rikotaan, lasit paukkuu ja rytisee ja leikataan ja muuta. Sä katsot vaan eteenpäin. Niin, ja kukaan ei kerro mitä tapahtuu, niin se ei ole miellyttävää. Ja sitten vielä miettikää, että jos tämä auto olisi kyljellä, niin. tai se on katolla, saat pää alaspäin roikuttua, sulla on murtumia jossain, kauhea meteli ja pauke ja kukaan ei kerro mitään, niin ei ole niin kyllä kiva kokemus. Ja niin kuin sanoitkin, että sit jos ollaan vaikka siellä Lapissa, niin siellä se odotusaika voi olla pitkä, niin sit varsinkin höpöttelee jotain arkisia. Miten on lätkäpelit mennyt? Miten te otatte alas, kun se on katollansa ja roikkuu turvavöissä, niin miten te otatte sen potilaan siihen? Hankalasti. Ei helppoa. Eli auto ei käännetä Ei oikein lähdetä päin. kääntämään. Se on niin kuin viimeisiä. Että Silloinkin siinä stabiloiminen tulee ja- liikkeitä, niin että siinä voi tulla enemmän vahinkoa. Turvavyöt leikataan. CD tulee siitä. Eli ensimmäinen C on catastrophic bleeding, eli siis katastrofaalinen verenvuoto. Se on ykkönen. Eli se pitää hoitaa, kun sä näet, katot ihmistä. Jos jostain tulee verta niin kuin härän kurkusta, niin jos ei sitä hoideta, niin sehän kuolee siihen. Se on niin kuin ihan paljon. Se on se ykkönen. Katastrofaalinen verenvuoto. Kiristyssiteellä mä voin näyttää kohta tuo, tai sitten painesiteellä. Kaikille opetettu Intissä. Paitsi kiristysside välttämättä. Sen jälkeen A.
EUA, eli ilmatie. Niin kuin nyt tuossa Repa piti ilmatietä, niin tässä kolarihommassa niin se yksinkertaisin homma, henkeä pelastava homma voi olla se, että pidetään, kun se ihminen, jos se on tajuton, se on ajanut kolari, niin se on taju pois, se on leuka rinnassa, aivan vetelänä tuo ruttuautossa, niin se, että se ilmatie ei ole auki, sehän kuolee siinä. Niin henkeä pelastava toimenpide on se ilmatien aukaiseminen. Näin. Että se torvi on siellä suorana ja ilma kulkee. Se on se A. Seuraava B on breathing, eli hengittäminen. Nyt kun se ilmatie on aukastu, niin sehän ei vielä tarkoita sitä, että se hengittää. Sen jälkeen pitää varmistua siitä, että se hengittää. Joo, eli ilmateiden aukaisu ja hengityksen. Ja sitten tulee C, circulation, eli verenkierto. Eli tuntuuko syke? Kaulalta, ranteesta. Oikeastaan näissä tapauksissa niin se rannepulssi voidaan... onpa muuten hyvä, kun kaikki on sen ikäisiä, että kaikki on urheillut, niin jokainen joutunut mittaan sykkeen joskus. Ei ollut älykelloja. Niin kaikki osaa ottaa. Eli unohdetaan rannesyke. Ensiapuhommissa kaulasyke on se, mikä tuntuu. Se oli 3. Eli ilmatie, katastrofaalinen verenvuoto, ilmatien avaus, hengittäminen, syke, että sydän lyö ja sitten se tajunnan tason seuraaminen. Nämä on niin ne kaikkein tärkeimmät, mitkä onnistuu näillä hieroja työkaluilla. Hyvä. Minulla ei ainakaan ole enempää. Kiitoksia. Vielä on loppuun. Joo. Eli hyvät naiset, olisipa kysymyksiä. Se oli muuten vaan käsitys. Mä pyysin tänne aika paljon avustajia. Me oltiin vuosi sitten piettiin tää vastaava keissi, mutta meillä oli silloin just tämmöisiä valikoita ja kun olen yksinkertainen mies ilman mielikuvitusta, niin mulle ei auennut se. Mulle jäi siitä mieleen se, että näille paloautoille pitää antaa riittävästi tilaa. Ja sitten kun tiesin, että on useita toimijoita, niin pyysin poliisin edustajan paikalle, että mulle aukeaa, että mikä on tämä viranomaisten yhteistyö. Ja tästä ollaan puolustusnaisia sen takia, että me saadaan tähän sellainen keissi, että olisi ollut tässä sitten ohikulkijoita ja näin. Eli oltaisiin nyt sovellettu, mutta tämä oli parempi tämä käydä rauhallisesti nyt tällä kertaa läpi. Miksi otin Nastolan maanpuolustusnaiset, niin te harjoittelette kaikenlaisia tämmöisiä kriisitilanteita ja nyt tässä tällä kertaa oli tässä aiheena niin liikenneonnettomuus. Se voisi olla sitten sodan uhka-aikana joku drooni-isku tai tykistöohjus jonnekin kaupunkialueelle ja siellä pitäisi pystyä toimimaan. Tämmöisiähän te harjoittelette käsittääkseni jollakin tasolla tuolla omassa toiminnassa. Tämä oli ensimmäinen tämmöinen harjoitus ja tätä aletaan kehittää. Mä pyytään teiltä mielipiteen, keskustelkaa keskenään, että mikä teidän yhteinen mielipide on tästä, että miten jatketaanko, ei välttämättä jos me pidetään jossain tuolla Pohjanmaalla seuraava, niin teidän kanssa, mutta vastaavan yhdistyksen kanssa siellä, että mitä tämmöinen harjoitus teille antaa jatkossa. Ja VPK, erittäin tärkeä yhteistyökumppani, miettikää tekin keskenään ja kertokaa Jussille, että miten pitäisi kehittää tätä harjoitusta. Niin kuin sanottu, tämä on meille toinen kerta. Ja Jussille, joka tämän harjoituksen johti, niin haluan ensi vuonna nähdä, että tämä on jollakin suljetulla tieosuudella ja meidän sakki tulee paikalle ja siellä on tämä tilanne. Ja sitten aletaan suoraan niin kuin, toimimaan ilman mitään puheita, koska ei me voida harjoitella vuodesta toiseen, vaan meillä pitää olla valmius. Ja sitten kun ollaan tehty se, niin sen jälkeen se haukut pystyy, jos on haukuttavaa, kehut mikä on kehuttavaa. Mutta ensi kerralla niin me ajetaan tilanteeseen ja siellä on sitten niin verta ja suolenpätkiä ja on ohikulkevaa ihmistä ja muuta ja liikennettä ohjataan. Hoituu. Kyllä. Et mä kiitän kovasti, että vaivaudutte paikalle ja unohtamatta meidän Päijät-Hämeen paikallisosastoa täällä, joka on 2 henkilön voimia on paikalla. Mikä Ossi? 2 henkilöä tai vähän salahenkilöitäkin mukana. Joo, mutta kysymys oikeastaan kuvaamisesta. Kuvasi aika paljon harjoitusta ja käytetään ainakin tuossa Laskuvarjojääkärikillä niin julkaisussa näitä kuvia. Onko joku, joka ei halua näkyä kuvissa? Vai saako näkyä